lyhytjohdatus opetushallituksen ennakointiprojektin EDELFOI-käyttöön. Tätä sessiota pohjustettiin opetushallituksen työpajassa 30. marraskuuta 2016. Edessä on tyhjä EDELFOI-etusivu tilanteessa, jossa ei olla vielä kirjauduttu sisään. Tämä siis löytyy osoitteesta http://edelfoi.fi ilman www-alkua. Suositeltavaa on kirjautua Google-tunnuksilla, jos sellaista on käytössä. Tämä siksi, että EDELFOI-ohjelmisto on monella tavalla integroitu Googlen pilvipalveluihin. Yhtä hyvin voi käyttää Facebook- tai Twitter-tunnuksia tai sitten omia tunnuksia. Pääsy on avoin ja vapaa. Kyseessä on avoimen lähdekoodin ohjelmisto. No, tässä tapauksessa mennään Dynamo-paneeliin, joka on tämä demonstraatiopaneeli koulutuskäyttöön. Siinä on kolme eri kyselyä. Jossakin viisi kysymystä näkyy tässä keskilohkossa, koostuvat erityyppisistä kysymyksistä. Siinäkin on kyse, tai perusteena on se, että saadaan tavallaan laajempi kuva ohjelman ominaisuuksista panelistien näkökulmasta, mutta myöskin managerien näkökulmasta, että jos kurkistetaan tätä konepelin alla tapahtuvaa kuvia, niin siellä on jokainen kysymys on laadittu ikään kuin omalle välilehdelleen. Ja rakenteisesti, vaikka kysymykset on erityyppisiä, niin on sama rakenne. Mutta sitten kun varsinainen kysymysosa, seliteosa, sitten tämä vastauslogiikka tässä tapauksessa, yleisemmin käytetty asteikkokysymys ja sitten managerin määriteltävissä olevat kysymyksen ominaisuudet. Tämä on toteutettu niin sanotussa real-time Delphi-tilassa, jossa kaikki toiminta on reaaliaikaista ja kaikki näkyy saman tien panelisteille. Tällaista tilannetta pääsee katsomaan, jos on hallinnoija paneelissa, eli manageri. Sen merkkinä on hallinnointipalkki tuolla ylhäällä. Tavalliselle panelistille sitä ei ole mukana, vaan vaikka muuten näyttö on samanlainen. Kutsu kyselyyn lähti hallinnoinnin kutsuliite käyttäjiä kohdasta. Demonstroidaan sekin. Täällä näkyy jo vastanneita ja kutsuttuja käyttäjiä. Me lähdetään nyt kutsun itselleni. Se on valmis kirjerumpu, jota voi tarpeen mukaan muokkailla. Tässä tapauksessa annetaan mennä sellaisenaan. Se lähtee Googlen postipalvelun kautta eteenpäin ja kestää jonkin aikaa ja sitä pitempään, mitä suurempi kutsumäärä on lähtenyt. Tällä on toteutettu useita yli tuhannenkin vastaajan paneeleita, joka nyt ei ole Delfoissa mitenkään tyypillistä, mutta survey-käytössä kylläkin. Silloin viiveet on huomattavia, niin lähdetään blogissa ne viestit tietoturvatusti, joka vaikuttaa tietysti myöskin saantoon. Tämmöisissä ryhmäpostituksissa helposti tapahtuu myöskin niin, että siellä vastaanottavassa päässä voi olla voi hälytyskellot kirkuttaa ja voi tapahtua jotain tietoturvaoperaatioita, jotka johtaa postin roskapostiin. Isoissa kyselyissä tämä yleensä sitten kyllä varmistetaan keskeisten palvelun vastaanottajien osalta. No niin, posti on lähtenyt liikkeelle, kurkitaan, että se olisi tullut aikaisempi, mutta ei vielä.
sen, mitä oltiin käsittelemässä. Odotellessa voidaan vilkaista tätä etusivua. Vasemmalla on pääasiassa Google Driveista johdettuja asiakirjoja, kuvia, dokumentteja, taulukkoja. Oikealla puolella on informaatiota paneelin kulusta, osallistujista ja aikatauluista. Ja keskellä siis kyselty. Näitä voi sulkea näkyvistä tai avata milloin tahansa. Näitä voidaan myöskin kopioida joko tähän samaan paneeliin tai johonkin muuhun paneeliin, jossa on managerin roolissa. Ja sitten tietysti voidaan editoida, kuten äsken katsottiin, ja poistaa. Tosin poistaminen ei ole ihan yksinkertaista, koska se edellyttää, että kyselyssä ei ole dataa, joka on siis ensin poistettava. Niin, katsotaan taas, onko tapahtunut mitään. Ei vieläkään. Vilkaistaan sitten samalla odotellessa vielä tätä hallinnointipuolta, jossa on prosessihallinnointiin liittyviä asioita, kuten se kyselykohtainen seuranta, joka on siis logikirja siitä, ketkä ovat vastanneet milloin kyselykohtaisesti. Kyselyiden tulokset kohdassa on kyselykohtainen raportointi näytölle, mutta myöskin voidaan ajaa PDF-ksi tai muokattavaksi Google-dokumentiksi ja siitä Wordiin tai taulukoksi numeronmuokkausta varten. Täällä on erilaisia optioita ja ositusmahdollisuuksia, jotka liittyvät siihen, että Delphoi-menetelmään kuuluu tämmöinen asiantuntijamatriisin rakentaminen, jossa normaalisti siis pyritään siihen, että haetaan kaikki erilaiset asiantuntijuudet, joilla on tietoa ja ymmärrystä tarkasteltavasta ilmiöstä, mutta myöskin erilaisia intressiryhmiä. Ja näiden kesken sitten luodaan matriisi, jolla saadaan kattava ja edustava ryhmä tuottamaan vastauksia ja ennen kaikkea argumentteja, niistä perusteluja sille omalle kannalle. Ja yhä enemmän tavoitellaan myös sitä, että siellä syntyy oppimistapahtuma tämän paneelin sisällä, jossa myöskin sitten kommentoidaan toisten kommentteja. Ollaan valmiita myöskin muuttamaan omaa mielipidettä, jos siihen löytyy hyvä peruste. Jos poimitaan tuolta vielä tämä käyttäjien hallinnointi, niin siellä voidaan siis määritellä näitä asiantuntijuuksia, ominaisuuksia henkilö kerrallaan. Me määrittää myöskin eri roolitasoja tämän ohjelman käytön suhteen. No niin, käydäänpäs vilkaisemassa, kun olisi kutsu tullut. Täällähän se on suoraan linkistä sisään. Päästiin siis samaan näkymään kuin hetki sitten, mutta uudella välilehdellä. Sen takia täällä on edelleen tämä hallinnointiominaisuus käytettävissä. Sitten viimeinen kilpautus. Miten saadaan nämä kyselyt täältä datoineen siirtymään uuteen paneeliin? Sitä varten hyppään takaisin EDF:n etusivulle. Siihen pääsee tästä logosta, jossa lähden rakentamaan uutta paneelia. Aloitan paneelin luonti. Tehdään se real-time pohjalla. Annetaan nimeksi Dyna 2. Selitteen voi lisätä myöhemmin tai kuvauksen. Saadaan tyhjä paneeli, jossa automaattisesti ollaan managerin luonnollisesti. Täällä ei ole vielä muuten mitään. Eikä täältä myöskään saada sieltä toisesta paneelista kyselyä siirtymään tänne, vaan se pitää tapahtua toisesta suunnasta. Sitä varten takaisin etusivulle ja sieltä käynnistys nyt tänne vanhaan paneeliin, Dynam 1 tavallaan, ja sieltä otetaan ikonikuva kopioit kysely. Kopioidaan se datan kanssa. Annetaan sama nimi
mutta viedään se toiseen paneeliin, siihen vastaperustettuun paneeliin. Natan kanssa kestää hetken. Tehdään sama. Toiselle kyselylle. Ja vielä kolmannelle. Ilma kaksi. Tehtiin ja se seikkaillaan takaisin tänne Dynam 2, joka ei ole nyt määritelty avoimiksi paneeleiksi, vaan se löytyy omista paneelista vasemmalta puolelta. Näin. Sieltä löytyvät samat kyselyt, joita voit sitten huolta muokata. Se, mitä täällä ei ole, niin ei ole siirtynyt tämä asiantuntijamateriaali, vaan se pitäisi itse luoda. Ja samoin nämä muutkin määrittelyt on tietysti tekemättä täällä. Tämä on suljettu, ei ulos näkyvissä oleva, ei käynnissä oleva. Ja sitten tästäkin nyt avoimen, niin se on kenen tahansa tämäkin tarkasteltavissa. Tämä demopaneeli. Tieto mukaan. Näin. Näillä eväillä pääsee demonstroimaan oman paneelin rakentelua, kysymysten tekemistä siis. Voi luoda, vaikka täällä on valmiita kysymyksiä, joihin on vastattukin, niin tänne voidaan luoda uusia kysymyksiä. Vanhoista ei tosin pääse sitten eroon, vaikka painaisi poistonäppäintä sen takia, että siellä on dataa. Sillä on kiertotie, joka pitää tunnistaa, jotta se poisto tai muokkaus onnistuisi. Tämmöinen kyselyiden tuloksiin ja siellä joko kyselykohtaisesti tai kysymyskohtaisesti voi poistaa vastaukset ja sen jälkeen tämä muokkaus taas onnistuu. Jos tarkoitus ei ole dataa siitäkään alun perin, silloin ne kannattaa tuoda tietysti tyhjinä tänne uuteen paneeliin ja sen jälkeen muokkausoikeudet on täysin vapaat. Pulmia varmaan tulee tekemisessä, mutta niissä olennaisesti helpottaa se, että täällä eDelphoin etusivulla on ohjeet, jossa on esimerkiksi jokaisesta kysymystyypistä lyhyet videot. Se on myöskin kyselyiden laadinnasta yleisemmin tai paneelin rakenteen määrittelystä, asiantuntijuuden määrittelystä, tekniset ohjeet, joissa jonkin verran sivutaan myöskin metodin käyttöön liittyviä normituksia. Toivottavasti näillä eväillä paneelin rakentelu onnistuu.